Tiesitkö, että sun mieli ja sun keho ne on linkissä yhteen? Esimerkiksi, ootko koskaan huomannut, kun sun kollega tai kaveri, sillä on huono päivä, sä tiedät sen jo ennen kuin sun kaveri sanoi siitä. Mistä sä tiedät sen? Koska se kehokieli puhuu sulle. Sun kaverin katse on alhaalla, olkapäät alhaalla, se hengitys on hyvin pinnallinen, ei mitään katsekontakti ja se on tosi rauhallinen, eikö niin? Siitä sä voit tiedä, että kaverilla on huono päivä. Mitäs tapahtuu, jos sulla on tulossa vaikka joku esitys, sulla on joku tapaaminen ja sua stressaa? Sitä voi nähdä myöskin sun kehon kielestä. Sulla on hyvin pinnallinen hengitys, sun katse on alhaalla, sua jännittää, sä niinku liikut paikalla. Niin mitä sun kannattaa tehdä, jos sä haluat rauhoittaa ittees ja tuoda semmoisen itsevarman olon? Mä näytän sulle. Tiesitkö, että jos sä seisot tässä asennossa, Superman-asennossa, rintakehä ylhäällä, tässä asennossa 3 minuuttia, niin se nostaa sun testosteronitasot noin 20%. Eli sun kehon testosteronihormoni nousee, joka aiheuttaa sinussa itsevarmuuden tunnen ja sä oot enemmän focused on a task ahead. Mä en tiedä mikä se suomeksi, you figure it out. Mutta kuitenkin, jos sulla on tulossa joku palaveri, meet johonkin huoneeseen, seisot tällaisen Superman-asennossa ja muista nostaa rintakehä niin ylös, kun sulla tulee semmonen epämiellyttävä olo melkein. Sä oot ihan tässä asennossa ja sä hengität syvää. Ja jokaiselle hengityksellä sä kuvittelet itseäsi, sä kuvittelet sitä tapaamista, palaveria, esitystä, mikä tahansa se onkaan, että se tulee menee just silleen, mitä sä haluit sen menevän. Sun ympärillä olevat ihmiset tulee nauttia sinusta ja sun suorituksesta. Mä lupaan sulle, jos sä kokeilet Superman-standin ennen sun palaveria ja tapaamista noin 3 minuuttia, hengität syvä ja tuot positiivisia visuaalisia kuvioita sun mieleen, niin sun tapaaminen, esitys, mikä tahansa tulee menee helvetin hyvin. Let's go!